Mistä sä sait ton pyssyn? Myy se mulle markalla. Sori termokset, mut silloin tunnearvoa. Wow. Pitäkää lippu korkealla. Mitä ihmettä tapahtui? Kuka teki mitä? Joku hiireksi pukeutunut tyyppi. Vapaata kilpailua rajoittava tekijä. Pienyritykseni toimii loistavasti. Vain yksi pieni juttu puuttuu, jotta se olisi täydellinen. Moottoripyörähiiret on havaittu juustomaassa. Elämä on pullaa. Peli alkakoon! Mun mahan mielestä tää ei oo hyvä idea, veikat. Käännä pääs muualle, Vinski. Kuvittele vaikka, että se on prätkä raiteilla. Hei, yeah! Taisi olla päässä vika, eikä masussa. No hyvä, että suostut myöntämään. Nämä laitteet on kuitenkin kyllä turvallisia. Ei oo enää. Kiva, tsiikatkaa, täällä on vanhoi tuttui. Tällä kertaa mä nitistän teidät lopullisesti senkin somelin näköiset sopulit hyvästi. Sanoisin... Nyt pannaan hillittömät kurvit suoriksi! Wow, bensihyppy ilman köyttää. Täydet pointsit. Vinski, kävisikö tuplahäntä temppu? Takaisin hauskanpitoon, Santtu. Jep, rautatiet kunniaa. Syö pääs. No, ehkä tää saa tylleröisenkin kutiamaan. Hei äijä, tuplahäntä temppu oli niin tyylikäs. Et triplahäntätemppu vois olla tosi jautaa. Liian myöhäistä temppulle toukattu. Nyt tulee muusia. Raskis esiintyy edukseen, veikat. Jep, no loput ei olekaan niin nättei. Mennään tsekkaan lähempää. Ei, hosuta veikat. Me tarvitaan prätkät ja vähän suunnittelua kaikessa rauhassa. Kai tiedät. Tästä on kuule rauha kaukana. Eli mikäs nyt eteen? Maahan! Olikin korkea aika kuulla hyvä idea teiltä. Hei, muista kenelle puhun. Mä en todellakaan siedä, että mut keskeytetään. Valmiina taisteluun! Tykit ladattu. Lännen nopein. Ollaanko valmiina tekee juustosta raclettea? Valmiina, veli. Onko suunnitelmaa? On perinteinen kovaa. Täysi. Ja äkki. Ei kun... Hanat auki. Joo, Leipis näyttäisi olevan valmiina toivottaa meidät tervetulleeksi. Aivan, vinkuva viholliseni. Olen todella pahoillani, ettei vapaalippuja enää riitä teille. Pankaa hiiret matalaksi. Kuulehan kuomasani, vanha juustoklöntti. Et sä parempaan pysty. Jos noin kohteliaasti kysyt, pystyn kyllä. Ei olisi pitänyt kysyä. Vaaran vyöhyke. Pojat, tästä mie tykkää. Mä mieluummin vältän turhiin riskejä, joten pannaan haisee. Hyvin puhuttu. Ammut toi Veikka.
Ups, nätti kuti. Oho, mitäs tässä näin kävi? Pankaa Petterit parasta. Taitaa kerätä lisää. Nyt pannaan hösseliksi ennen kuin päädytään turpeeseen. Hei metallimaukka! Tänne! Jee, täytyy myöntää, että tää on parempi kuin vuoristorata. Tuossa touhut alkaa piisaa. Hoittele sit toi kurkkupurkki. Joo, oon mä kaikenlaisia hurjapäitä nähnyt, mut toi on jo sairasta. Toi messö on pysäytettävä ennen kuin Chicagoon tulee liian kuumat paikat. Mä aina sanon, että tää on kuuma stadi, mut tää on jo liikaa. Nyt säpinää sanasepät, palokunta saapuu kohta. Twinsky, tyypillistä Twinsky. Ja nyt hanat auki! Yeah!